Hei, me olemme Annukka ja Tommi Suonpää Harjavalla helluntaiseurakunnan pastoripariskunta. Tänään meillä on aiheena paasto, voimallinen hengellisen elämän ase. Tässä videossa näkökulmamme on paaston hengellisessä merkityksessä. Emme keskity niinkään paaston tekniseen ja terveydelliseen puoleen. Pohdimme, mitä Raamatun mukaan Jeesus odottaa meidän tekevän paaston suhteen ja miten alkuseurakunnassa suhtauduttiin paastoon. Tutkimme erityisesti, mitkä ovat paaston oikeat motiivit ja tarkoitus. Aloitetaan lukemalla Raamatusta sekä Uudesta että Vanhasta testamentista. Mikä rooli paastolla oli kristinuskon alkutaipaleella? Ja luen täältä nyt toisesta Mooseksen kirjasta luvusta 34 jakeet 27 ja 28. Herra sanoi Moosekselle, kirjoita itsellesi muistiin nämä sanat, sillä näiden sanojen mukaisesti minä olen tehnyt liiton sinun kanssasi ja Israelin kanssa. Mooses oli vuorella Herran luona 40 päivää ja 40 yötä. Hän ei syönyt leipää eikä juonut vettä. Ja hän kirjoitti tauluihin liiton sanat nuo 10 käskyä. Sitten Matteuksen evankeliumista, sen 4. luvusta, jakeet 1 ja 2. Sitten henki vei Jeesuksen ylös autiomaahan paholaisen kiusattavaksi. Kun Jeesus oli paastunut 40 päivää ja 40 yötä, hänen tuli lopulta nälkä. Mitä paasto on? Se on kieltäytymistä ruuasta ja joskus jopa juomastakin. Paastosanan taustalla Raamatussa on kreikankielinen sana nesteia. Ne on kieltosana ja esthio on syödä, eli tarkoittaa ei syödä. Paastota-verbi on nesteuo, joka on tekemistä merkitsevä sana. Raamatussa näitä sanoja käytetään yleensä vapaaehtoisesta hengellisestä paastosta. Mutta sanaa käytetään myös siinä merkityksessä, että paastoaminen johtui ruoan puutteesta. Muun muassa Paavalin tapauksessa puhuessaan apostolien koettelemuksista, toisen korinttilaiskirjeen siellä luvussa 6. Paasto mainitaan Raamatussa noin 77 kertaa. Milloin paastosit viimeksi? Kysymys saattaa herättää ristiriitaisia tunteita. Toisaalta Raamattu puhuu paljon paastosta ja sen seurauksista. Toisaalta ne raamatulliset esimerkit, jotka ovat tutumpia, tuntuvat nostavan paaston riman korkeuksiin, joihin voi tuntua mahdottomalta yltää. Jeesus oli syömättä 40 päivää, Paavali syömättä ja juomatta 3 vuorokautta. Jos nämä äärimmäispaastot ovat mielessä ainoana, ei ole ihme, jos paastosta on tullut unohdettu ja samalla laiminlyöty mahdollisuus päästä lähemmäksi Jumalaa. Raamattu tuntee äärimmäispaastojen lisäksi muitakin paastojen pituuksia ja muotoja. Näyttää siltä, että Jumala aivan tietoisesti laskisi rimaa sellaiselle tasolle, johon voi yltää sellainenkin, joka kokee Jeesuksen ja Paavalin kokemuksen olevan kaukana elämänsä arkitodellisuudesta. Seuraavaksi katsotaan, millaisia paaston muotoja Raamattu tuntee. Normaali paasto, eli niin sanottu vesipaasto, tarkoittaa, että ollaan syömättä mitään. Normaalipaastolla tarkoitetaan
yleisintä paaston muotoa, jolloin juodaan vain vettä. Täyspaasto tarkoittaa, että kieltäydytään kaikesta ravinnosta ja myös vedestä. Puolipaasto tarkoittaa ruokavalion rajoittamista tai keventämistä. Vaikka tämänkin nimisenä käsitteinä nämä eivät esiinnykään Raamatussa, näistä kaikista paaston muodoista löytyy Raamatun kertomuksia useita. Minkä pituisia paastoja Raamatusta löytyy? Ne vaihtelevat yhden yön paastosta 40 vuorokautta kestäneisiin. Erilaisia viikoittain, kuukausittain ja vuosittain pidettäviä paastoja on myös mainittu. Jeesus odottaa seuraajiensa paastoavan. Hän pitää sitä itsestään selvänä, hengelliseen elämään kuuluvana asiana. Matteuksen evankeliumin luvussa 6, opettaessaan köyhien auttamisesta, rukoilemisesta ja paastoamisesta, Jeesus ei sano, että jos autat köyhiä, annat almuja, rukoilet, paastoat, vaan hän sanoo seuraavasti. Siis Matteuksen evankeliumin luvun 6, jakeessa 2. Kun annat almuja. Jakeessa 5. Kun rukoilette. Jakeessa 16. Kun paastoatte. Me on ymmärretty Raamatusta, että paasto kuuluu arkielämään. Jumalan armosta olemme saaneet olla yhden vuorokauden viikossa vettä juoden jo liki parikymmenen vuoden ajan. Siihen ei tarvita erityiskehotusta. Siitä voi muodostua positiivisella tavalla elämäntapa. Paastoa voidaan verrata ruumiin harjoittamiseen. Käyttäähän Paavelikin erässä yhteydessä urheiluterminologiaa viitatessaan paastoon. Ruumiin harjoittamisessa tärkeintä on harjoittelun säännöllisyys ja kohtuus. Samoin on paastonkin laita. Yksittäinen paasto saattaa antaa yksittäisen voiton, mutta vasta säännöllisyys avaa ne siunauksen lähteet, jotka Jumala on paastoon kätkenyt ja kytkenyt. Aika ajoin olemme paastoneet pidempiä aikoja, kun olemme ymmärtäneet sisimmässämme siihen kehotusta. Miksi me paastoamme? Yksinkertaisesti rakkaudesta Jeesukseen. Ja siksi, että Raamattu osoittaa sen olevan syvää yhteyttä Herramme kanssa. Paastoaminen on motivoivaa, vaikka ei aina niin mukavaa ja helppoa. Erässä seurakunnassa palvellessamme pastoripariskuntana oli 2 vuotta, että emme olleet saaneet kastaa yhtään uskoon tullutta henkilöä. Tunsin suurta tuskaa sisimmässäni ja kyselin Jumalalta, onko mitään, mitä minä voin tehdä asian hyväksi. Sillä ymmärsin, että hengellinen kasvu on kuitenkin Jumalan työtä. Näin sisimmässäni näyn, jossa sain ymmärtää, että paasto oli minun tehtäväni. Ymmärsin myös, että minun tuli välittää tuo viesti paaston tärkeydestä tuon seurakunnan johdolle. Se otettiin vakavasti. Seurakunta alkoi uudella tavalla paastota ja rukoilla. Seuraavana vuonna saimme kastaa 17 henkilöä. Ajattelemme, että paasto on voimallinen hengellisen elämän ase. Paaston pääasiallisena tarkoituksena tulee olla se, että me erotamme aikaamme Jumalalle. Alistamme fyysiset tarpeemme ja annamme etusijan hengellisille asioille. Ajattelemme, että paasto itsessään on rukousta. Paasto on ennen kaikkea Herran palvomista ja ylistämistä ja hänen palvelemistaan. Se on itsemme antamista Jumalalle
Ja vasta toissijainen keino saavuttaa tiettyjä hengellisiä päämääriä. Tärkeintä ei ole miten paastoamme, vaan miksi paastoamme. Motiivi sanelee hyödyn. Jumala näkee sydämemme asenteen. Jumala on luonut palkita puhtaasta ja puhtaista motiiveista suoritetut hyvät teot, rukouksen ja paastonkin. Yleensä pidetään itsestään selvänä, että uskovan tulee tehdä hyviä tekoja ja rukoilla, mutta usein ajatellaan, että paasto kuuluu vain jollekin erityistehtävän saaneelle ihmiselle. Raamatun mukaan paasto kuuluu elämäntapana, kuten rukous ja hyvät teot kaikille uskoville. Sinulle, joka olet pyöritellyt mielessäsi ajatusta, tulisiko sinun paastota viikon ajan, koen sanoa, että se on kutsu Herraltasi siihen lähtemiseksi. Tämän jälkeen tulee palaset elämässäsi loksahtamaan paikoilleen. Kiitos Herralle. Opetin paastosta. Erässä seurakunnassa. Kuulijakunnassa oli iäkkäämpi sisar. Hän oli nuorempana paastonnut, mutta iän myötä fysiikan heikennyttyä hän oli lopettanut, koska hän ei ollut ymmärtänyt, että paastota voi myös puolipaastoa, eli kieltäytymällä joistakin ruoka-aineista. Nuorempana hän oli rukoillessaan saanut Jumalalta rukousaiheita, joista hän ei inhimillisesti tiennyt mitään. Ne olivat lakanneet. Kyseinen sisar alkoi tuon saarnan jälkeen paastota puolipaastoa. Hän otti myöhemmin yhteyttä ja kertoi, että hän oli jälleen saanut Jumalalta hengessä sisimpäänsä rukousaiheita, joista hän ei inhimillisesti tiennyt mitään. Hän oli aivan innoissaan. Miksi sitten Raamatussa mainittujen paastojen pituus vaihteli yhdestä yöstä aina 40 vuorokauteen? Näyttää siltä, että voimakkaammin paaston pituuteen vaikuttava tekijä oli paastotilanteen vakavuus. Parannuksen tekopaastot kestivät yleensä yhdestä, noin yhden päivän ajan. Samoin oli niiden paastojen laita, joiden kautta pyydettiin varjelusta elämään. Yleisohjeena voidaan sanoa, että ihmisen kutsumuksen suunta ja laajuus vaikuttavat siihen, mitä Jumala häneltä odottaa. Tehtävä, jonka Jumala on sinulle antanut, vaikuttaa siihen, minkälaista sinun rukous- ja paastoelämäsi on. Armolahjojen toimintaa paasto myös avaa ja tarkentaa. Kerran Jumala kehotti minua pitkään vesipaastoon. Oli vasta ensimmäisillä viikoilla, kun Pyhä Henki sanoi selvästi mun sisimpääni: Annukka, tämän paaston aikana tulee 100 ihmistä uskoon eri puolilla maailmaa. Mä ihan liikutuin ja rupesin itkemään, sillä mä olin pyytänyt Jumalalta, että saisin olla johtamassa ihmisiä Jeesuksen tykö, eli uskoon. Ja mä tunsin vajavaisuutta, mutta Jumalan tie oli minulle juuri tuohon elämäntilanteeseen sopiva. Tuon pitkän paaston aikana olisin saattanut epäillä, selviänkö fyysisestikin, mutta mä tarrauduin kerta toisensa jälkeen tuohon ihanaan lupaukseen. Paastolla on paljon suurempi merkitys kuin me ymmärrämmekään. Luen nyt Matteuksen evankeliumista sen 6. luvusta jakeen 1 ja jakeet 16-18. Varokaa harjoittamasta hurskauttanne ihmisten edessä. Sitä varten, että he katselisivat teitä,
Muuten ette saa palkkaa isältänne, joka on taivaassa. Kun paastoatte, älkää olko synkän näköisiä niin kuin tekopyhät. He tekevät kasvonsa surkean näköisiksi, jotta ihmiset näkisivät heidän paastoavan. Totisesti minä sanon teille, he ovat jo palkkansa saaneet. Mutta kun sinä paastoat, voitele pääsi ja pese kasvosi, jotta sinun paastoamisesi eivät näkisi ihmiset, vaan sinun isäsi, joka on salassa. Isäsi, joka salassa näkee, palkitsee sinut. Paasto on itsen ja Jumalan välinen asia. Hän palkitsee sen meille. Kaikki on vapaaehtoista uskon elämässä, myös paasto. Meillä on paljon rohkaisevia esimerkkejä, kuinka paasto on voimallinen hengellisen elämän ase. Kerran eräs kohtalaisen aktiivinen seurakuntalainen tuli aivan yllättäen ilmoittamaan, että hän haluaa erota seurakunnasta. Hänellä ei tuntunut olevan mitään syytä asialle. Hän kuitenkin suostui, että asia rukoillaan kuukauden ajan. Sain selvän kehotuksen ryhtyä tuon henkilön tietämättä 3 vuorokauden paastoon syömättä ja juomatta. Tuon kuukauden viimeisenä päivänä hän ilmoitti, ettei hän eroakaan seurakunnasta. Kunnia Jeesukselle! Olemme halunneet tässä Tommin kanssa Raamatun totuuden ja henkilökohtaisten esimerkkien kautta rohkaista sinua, että paasto kuuluu kaikille uskoville ja on voimallinen hengellisen elämän ase. Käytetään sitä. Rukoillaan. Rakas Jeesus, kiitos, että annat tämän paastoon liittyvän aarteen nyt myös avautua ihan jokaiselle sun lapsellesi. Kiitos siitä, Herra, että tässä on suuri salaisuus. Tämä on kätketty aarre, mutta voi miten voimallinen ase, voi miten mieletön on se aarre, joka tähän on kätketty. Kiitos, Herra, miten vaikutat sydämissä ja puhut sydämille tästä paastoasiasta. Kiitos, Herra, mitä tulet tekemään, mitä tulet antamaan tämänkin lahjan kautta. Olkaa siunattuja Jeesus nimessä. Siunausta elämääsi. Hei hei.